Otetaanpas tämmönen pelisessio ja päivän ajankohtaiset uutiset. Mä oon kasaillut sitä valkoista tietokonetta, niin kuin monet varmaan tietää. Ja siihen on viimeiset osat tulos. Viimeinen osa tulos. Ja jollain videolla sanoi, että se piti tulla tänään. Tiistaina, tänä päivänä tiistaina, 2.7. Postin seuranta on niin kertonut. Edelleen se siellä kertoo. Tänään, 2.7. se tulisi. Mutta eppäillä tuota soppia. Kello on 5:15 illalla. Voihan se olla, että se ei tänään tule. Seuranta näyttää, että se on Vantaalla. Niin semmoinen 600 kilsaa. No ehkä se siellä Vantaalla ei nyt enää ole. Se on vaan viimeinen rekisteröinti siellä Vantaalla. Mutta. Ei se nyt tänään vaan sitten tulee kuitenkaan. Se on verkkokauppakomista tilattu. Sieltä ne lähetti sen ihan normaalisti ajalla ja nopeasti. Se meni postille ihan nopeasti, niin kuin kuulukin. Mutta ei yllä lyömään. Mutta niin. Postijuilua. Pistetään jatketta keppi. Postijuilua. Se jos se huomenna on Oulussa, huomenaamulla, jos näyttää seuranta, että se on Oulussa, niin se voi huomenna sitten tulla, mutta ei välttämättä aina, vaikka aamulla näet, että on Oulussa, niin ei silti ole aina sen päivän aikana tullut. Saa nähdä, tuleeko huomennakaan. Menipä se lähelle. Meni vähän liian lähelle. Keskelle oli tarkoitus. Noista jatkaa, mutta enpä tee jatkaa. Mutta me kuvattiin tänään naapuri-isäntien uusi video. Vesisaje yllätti kauhean vesikuuron kesken kuvausta, niin piti hetkeksi keskeyttää, mutta saatimme sitten vietyä kuvaukset loppuun. Ei ole kuvattu pitkään aikaa. No nyt kuvattiin ja tuttu ja turvallinen avustajakin siellä oli mukana. Saa nähdä mitä siitä tulee, kun siinä on vähän taas semmoista editointijuttu. Tuleeko mitään loppujen lopuksi? Sinne jäi pussin suulle pallo. Tähänkin jäi melko paljon leikkuuta. Ei jäänyt näköiselle mikki. Tuo ei näy tuolta. Tuo on eessä.
ei pysty lyömään. Jos mä lyön tuon vitosen kautta, yritetään semmoista hienoa pussitusta, joka ei tietysti onnistu, mutta... No niin, ei onnistunut. Tyylikäs lyöntiasento ja pallo vallin viere. Ja menenkö taakse? Menenhän minä varmaan sinne taakse. Linkku leikkuu vitonen keskelle. Ei tämä niin linkku ole, mutta... Selkä on ollut tuota jumissa, kipienä. Liian vähän on liikkunut, kun on tullut pelattua, istuttua ja pelattua siis tuota Assassin's Creedia ja vähän muuta juttuja, niin ihan liian vähän on tuota liikkunut. Oma syy. Mutta tuota niin, eikä se tästä. Jospa se huomenna tulisi se viimeinen osa, niin saisi tuon valkoisen tietokoneenkin sitten videolle asti. Tämmönen pelisessio ja ajankohtaiset uutiset. Palataan taas. Moro!